Riders on kristittyjen motoristien moottoripyöräkerho ja kiertää Suomea jälleen 3 viikkoa 4 ryhmävoimin. Meitä tässä kakkosryhmässä on eri puolilta Suomea mukaan lähteneitä armahdettuja motoristeja. Melkoisen sekalaista porukkaa eri ammattialoilta, eri kirkkokunnista. On vapaakirkosta, helluntaiseurakunnista ja sitten muistakin seurakunnista. Mikä saa tällaisen moottoripyörä porukan lähtemään kesällä viettämään lähestulkoon koko kesälomansa tien päällä? Se vastaus löytyy meidän yhteisestä uskostamme Jeesukseen. Jeesus kehottaa, menkää ja viekää tätä ilosanomaa kaikkialle maailmaan. Ja tämä joukko haluaa seurata Jeesusta ja kertoa kaikille siitä suuresta aarteesta, siitä elämänmuutoksesta, mikä meidän jokaisen kohdalla on tullut. Jossakin vaiheessa minunkin elämässäni tuli se tilanne, että piti vaihtaa kaistaa. Jeesus sanoi, että nyt jos menet tätä reittiä, niin tämä tie vie kadotukseen. Jos seurat minua, niin se kaista vie iankaikkiseen elämään. Sen jälkeen minunkin elämässäni on tapahtunut suuri muutos. Ja niin on varmaan jokaisen tässä minunkin ryhmässä mukana olevien elämässä tapahtunut, kun he ovat ottaneet vastaan Jeesukseen. On valta. Jeesus on meidän kanssa joka päivä. Ja sitten siinä vielä sanottiin se, että aloitetaan se matka sieltä Armon kalliolta. Vespa on Tampereen alueella, taitaa olla alue vastaava. Ja heillä on sellainen kerhotila siellä, jonka nimi on Armon kallio. Ja se Armon kallio on se kallio, johon me ollaan teitä jokaista kutsumassa tänäänkin. Jeesus ristintyöllä avasi meille jokaiselle sen Armon kallion. Ja sen kallion päälle on hyvä rakentaa. Siitä saa vahvan ja väkevän perustan. Itsekin olen kääntynyt Jeesuksen puoleen jo monta monituista vuotta sitten. Elämä oli toisaalta ihan hyvin. Olin naimisissa ja meillä oli yksi lapsi ja molemmilla oli työpaikat. Mutta oli semmoinen tyhjyys tuolla sisällä.
Ja niin kuin me puhutaan, että se on se Jumalan laittama tyhjä kolo sinne meidän sisimpään, eli kaipaa jotain, vielä jotain. Että mikä tämä elämän tarkoitus on? Tällaisia kysymyksiä tuli mieleen. Ja niitä kun sitten yritti ratkoa, niin niitähän yritti sitten etsiä yhdestä sun toisesta lähteestä, joissa se vesi ei ollutkaan puhdasta. Mutta sitten olin kuullut, että siskon tyttö oli tullut uskoon joitakin aikoja aikaisemmin. Ja itse asiassa kun kuulin sen, niin ajattelin, että voi voi, sinne sekin tyttö nyt meni, höyrähti pahemman kerran. Mutta kui ollakaan, kun tämä oma etsintä jatkuu, eikä löytänyt vastauksia, niin tämä sisaren tyttö tuli mieleen. Ja jotenkin ajattelin, että hei, että minun täytyy ottaa yhteyttä siihen sisaren tyttäreen ja minun täytyy päästä johonkin hengelliseen tilaisuuteen. Elikkä sellaiset asiat, joita lapsuudessa sinne sydämeen oli kuitenkin, mummo oli niitä kylvänyt ja mummo oli rukouksin kantanut, niin ne rupesi tuottamaan hedelmää. Ja niinpä sitten tämän sisaren tyttären kanssa mentiin yhteen telttakokoukseen ja siellä sitten tavallaan kun sitä oli niin kuin pystymetsästä tullut, puskista tullut, ei oikein ymmärtänyt, että mitä tässä nyt pitäisi tehdä tai mitä tässä tulisi tapahtua, mutta ties vaan, että tämä tyhjyys ja se semmoinen tietynlainen niin kuin masentunut olotila, että se ei voi jatkua, että täytyy olla joku muutos tähän elämään. Että elämä ei ole pelkästään tätä, että käydään töissä ja ollaan naimisissa ja eletään näin. Että jotain muuta, jotain isompaa täytyy olla. Niin siellä telttakokouksessa sitten oli se viimeinen semmoinen taistelu, että kun kutsuttiin sinne eteen ja sanottiin, että kuka haluaa jättää niin kuin menneen elämän ja lähteä seuraamaan Jeesusta ja haluaa ottaa Jeesuksen sydämeen, niin tulkoon sinne eteen rukoiltavaksi. Ja siinä sitä käytiin sellaista vähän koomistakin taistelua minun mielessä, kun ajattelin, että jos en minä kerran usko Jumalaan, niin miten minä voin mennä tuonne eteen ja sanoa, että minä uskon Jumalaan. Koska jos Jumala on, niin sitten se näkee, että minä valehtelen. Eli tällaista vähän niin kuin kädenvääntöä siinä viime hetkessä vielä käytiin ja sitten jotenkin vaan päätin, että okei, että minä uskon, että Jumala on. Ja minä uskon, että Jumala lähetti Jeesuksen ja lähetti hänet minunkin edestäni kuolemaan siellä ristinpuulla, että minäkin pääsisin kerran taivaaseen. Että minä haluan uskoa, että Jeesus on avannut sen tien taivaisiin asti. Ja niin minä menin eteen ja tuo, joka oli silloin palvelusvuorossa, niin rukoili tuo mies minun puolesta ja se oli minulle semmoinen konkreettinen hetki. Se, että minä oikeasti niin kuin koin niin, että minun harteilta otettiin sellaiset mahdottoman painavat niin kuin kantamukset ja taakat pois. Ja minulle tuli äärettömän hyvä ja kevyt olo. Ja niin kuin moni muukin sisar ja veli on todistanut, niin kaikki rupesi näyttää ihan erilaiselta sen jälkeen. Sitä näki sen luonnon kauneuden, näki värit ja näki maisemat, kaikki näki ihan erilaisena. Ja siinä kävi niinkin sitten, että rakastuin uudestaan silloiseen aviomieheen ja tuli tilaa uusille lapsille. Mutta sitten se loppuelämä tietysti tai sen jälkeen, mitä tapahtui, niin kertoo myös siitä, että kaikki ei mene kuitenkaan niin kuin itse toivoisi tai haluaisi. Eikä se uskoon tulon jälkeenkään se elämä ei ole helppoa. Eli siinä tuli myöhemmin, sitten vuosia myöhemmin, niin tuli kaikenlaisia. Itse asiassa sen, kerron yhden jutun, eli se oli vähän sen uskoontulon jälkeen. Tulin raskaaksi ja oltiin kovasti onnellisia, että nyt me saadaan toinen lapsi. Mutta kui ollakaan, menin rutiinitarkastukseen ja siellä kävi ilmi, että sen vauvan sydänääniä ei enää kuulunut. Eli se ihmisen alku oli kuollut sinne minun kohtuun. Ja sitä siinä sitten itkin ja ajattelin, että miten tässä tälläin kävi. Että minä olen antanut elämäni Jeesukselle ja tämä uusi ihmisen alku kuoli minun sisimpään. Että eikö minusta ole mihinkään. Että kuin me kuolemaa voi tuottaa. Mutta sitten samalla siinä kuitenkin koki sitä Jumalan läsnäoloa, Jeesuksen läsnäoloa, Pyhän Hengen läsnäoloa ja sellaista lohdutusta. Ja tavallaan tiesi, että tälläkin hetkellä joku rukoilee minun puolesta. Ja että minä en ole tässä hetkessä yksin. Ja se oli vaikea prosessi sinänsä, koska se raskaus oli sen verran pitkällä, että se lapsi piti synnyttää. Mutta tiesin, että siinäkin
Taivaan isä näkee minut. Jeesus näkee minut ja on minun kanssa. Joka ikisenä hetkenä. Ihan niin kuin Jeesus sanassaan sanoo. Että hän on meidän kanssamme joka päivä, joka hetki. Ja hän ei hylkää sitä, joka hänen tykönsä tulee. Ja siihen saat ystäväni tänäkin päivänä luottaa, että jos lähdet seuraamaan Jeesusta, avaat sydämes taivaan isälle, Jumalalle ja annat elämäs Jeesukselle, niin hän ei sinua hylkää, eikä sinua... Evankelista Timo Närhi. Mä tuon teille hyviä uutisia. Kiitoksia Gospel Ridersit, että tulitte tänne Suomen kuuluisampaan pitäjään Lappajärvelle. Tää on yksi kappale kauneinta Suomea ja me iloitaan, että tulitte tänne meitä virvoittamaan. Tuon hyviä uutisia ihan lyhyesti. Tänä aamuna mulle soitti kaksi erittäin tärkeää henkilöä, eli Kalliopää Martti, joka yli 25 vuotta oli meidän seurakunnan johtajana tuolla Seinäjoella, niin helotaan seurakunnassa. Kertoi, että hän on juuri palaamassa tuolta Susette Hattikin kokouksista Turusta. Ja pelkästään lauantai-päivänä, kun he jakoivat satoja ruusuja Turun kaupungin siinä keskustassa olevassa ihanassa Turku-torilla, niin siinä tuli yli 20 ihmistä uskoa. Kyllä kannattaa jakaa ruusuja. Joo, ja me jaettiin Provissirokissa muutama viikko sitten Seinäjoella, niin 220 litraa tehtiin aivan valtavaa lettutaikinaa. Voidaan sanoa, että sadat, ehkä tuhannet nuoret saivat ihania lettuja ihan ilmaiseksi. Ja se, mikä oli hienoa, siinä oli teetupapussi, siellä oli pitkä jono aina lettuja jonottamassa nuoria. Niin me saatiin rukoilla ennätysmäärän nuorten ihmisten puolesta, jotka Provinssirokissa halusivat antaa elämänsä Jeesukselle. Aivan mahtava oli vastaanotto joka puolella. Myöskin tangomarkkinoilla tuli uskoon ihmisiä, koskaan niin paljon rukoiltu ihmisten puolesta, jotka halusivat antaa elämänsä Jeesukselle, Kristukselle. Ja samoin myöskin vauhtiajossa, joka nyt päättyi sunnuntaina, niin siellä oli ryhmä evankelioimassa teetupapussin kanssa ja liikkuvat partiot oli siellä kanssa keskellä. Ja tänä päivänä Pertti Saaren kanssa juttelin, niin hän kertoi, että sielläkin rukoilivat tosi, tosi monien ihmisten puolesta, jotka halusivat tulla uskoon. Eli Suomi elää tänä päivänä hengellisessä murroksessa ja me uskomme, että tässä maassa on niin paljon rukoiltuneet, että me saadaan nähdä ennennäkemätön herätys tässä maassa. Tänä aamuna myöskin soitti yksi meidän seurakuntalainen. Hänen miehensä Osko oli hoitolaitoksessa ja muutama viikko sitten kävin rukoilemassa hänen puolestaan. Voitelin hänet öljyllä, hän oli saanut tällaisen keuhkoveritulpan ja näytti siltä, että hän ei yksinkertaisesti selviä, koska oli erittäin ikääntyneestä mieshenkilöstä kysymys nimeltään Osmo. Ja itsekin asennoidun jo siihen, että kyllä Osmo ei tuosta nyt enää selviä tavallaan jo, vähän niin kuin siunasin hänet taivas matkalle, mutta vaimo soitti. Ja sanoin, että kyllä kerta kaikkiaan kyllä jotakin aivan käsittämätöntä on tapahtunut, että mies on uhkuu aivan niin kuin nuoruuden voimaa. Jumalan pyhän hengen voima kosketti häntä ja Osmo parani täydellisesti. Hallelujaa. Siellä hoitolaitoksessa ihmetellä. On just ajattelin tässä, että Seine on sairaalassa eri sairaaloissa, kun ollaan käyty rukoilemassa ja sitten satelliitta kokouksissa. Tietysti 13,5 vuoden aikana ollaan rukoiltu tuhansien ja tuhansien ihmisten puolesta. Yli 200 000 pitkästi ihmistä on käynyt näissä satelliitta kokouksissa. Niin voi sanoa, että puhutaan jo kymmenestä ehkä enemmänkin sellaisista henkilöistä, jotka ovat jo lääketieteellisesti sairaanhoitohenkilökunta, lääkärit ovat nostaneet kädet pystyyn ja antaneet omaisille ymmärtää, että ei ole mitään muuta, ei ole enää tehtävissä mitään muuta, että seuraava on hauta. Ja niin vaan Jumala on sieltä aivan kuoleman portilta ja rajamailta nostanut ja parantanut ja ovat tänä päivänä eläviä todisteita siitä, että meidän vapahtajamme Jeesus elää! Halleluja, evankeliumissa on Jumalan voima, sanoo Raamattu itse kullekin. Ja se voima pelastaa, se vapauttaa ihmisen synnin vallasta ja synnin siteistä ja kahleista. Ja se myöskin parantaa ruumiillisesti. Meidän vapahtajamme Jeesus on myöskin parantaja. Ja sitä me julistamme kokonaisvaltaista evankeliumia. Parantaa hengen, sielun ja ruumiin. Ja Jumala koskettaa tällä tavalla ihanasti ihmisiä.
Ja iloitaan siitä, että tänä päivänä evankeliumilla on tällainen valtava avoimuus. Ja niin kuin Gospel Ridersit on kertoneet, he ovat 4 porukalla liikkuu eri puolilla Suomea. Ehkä satoja paikkakuntia saavuttavat. Ja se on ihan asia, että siellä on Joosua-porukka Valtosen Timon vetämänä. Ja eri seurakunnissa järjestetään tällaisia mahtavia tapahtumia. Ja että evankeliumia julistetaan Suomen suvessa, Suomen kauniissa kesässä. Niin valtavat määrät. Ja ihana on, että myöskin suuret joukot ihmisiä tulee näissä kesätapahtumissa uskoon. Ja mä toivotan teille Gospel Ridersille, ei muuta kuin oikein väkeviä tuleviakin vielä tätä loppuviikkoa, kun te olette yhdessä, niin että ei muuta kuin kaasu pohjaa Jeesuksen nimessä. Mä 45 vuotta sitten tulin Ruotsissa uskoon ambulanssin paareilla. Katselin kuoleman silmästä silmään ja tein semmoisen päätöksen Jumalani edessä, että sanoin Jeesukselle, että jos sä pelastat, olin silloin 18-vuotias, että jos sä täältä pelastat kuoleman rajamailta mut, niin mä lupaan sulle, että kun mä oon pirua palvellut tähän mennessä 100%, niin pistetään tuplaten paremmaksi ainakin Jeesukselle. Ja 45 vuotta on ollaan oltu paanalla ja ollaan oltu kaasupohjassa. Hallelujaa. Siunasta teille kaikille. Amen. Siunasta Timppa ja syö nyt se pari makkaraa, kun piti hyvän puheen. Niin minä ei ajeta kuitenkaan kaasupohjassa, vaikka Timo kehotti. Minä ajetaan suhtkot rajoitusten mukaisesti, mutta niin. Meilläkin on tullut nämä 4 ryhmän kiertueella, niin Herra tietää, mutta toista sattoa antanut elämänsä Jeesukselle yhteensä varmaan. Mutta niin, Jumala tietää yksin, mutta evankeliumi leviää ja ihmeitä merkit seuraa, kun julistetaan evankeliumia ja ihmisiä kohdataan, pyhänkin toimii. Niin kiitos Jumalalle, että nuo sateet leviää ympäri Suomea ja herätys leviää. Ja vielä tuokin kaveri tullut uskoa, se ei vielä ole. Ja sinä, jos et ole vielä löytänyt Jeesusta, niin jos olet siinä kintalla epävarma, että oletko Jumalan lapsi, joo, ja matkalla taivaaseen, onko sun kaista vaihtunut, niin nyt korvat hörölle ja sydän auki. Rukoillaan tässä, voit avata sydämesi Jeesukselle ja